Mua on aina kiinnostanut siis totta kai tämä itse ääni, niin kuin, miltä se kuulostaa, mutta myös se teoria ja se, miksi se sitten kuulostaa hyvältä. Ja Joo, mun tarina on ollut sinänsä aika suoraviivainen, miten tänne olen päätynyt. Ja meillähän oli paljon musiikkia kotona, että mun isäni oli 50-luvulla tuonut Amerikasta ison levykokoelman. Ja popmusiikkiahan Suomen radiosta ei tullut juuri ollenkaan, mutta sitten kun me muutettiin Kemiin, niin siellä kuului tämmöinen P3, joka soitti pelkkää popmusiikkia. Ja tämä kappale, jonka mä kuulin, oli Jimi Hendrixin versio All Along the Watchtower-kappaleesta, ja se teki minuun niin suuren vaikutuksen, että sitten seuraavana päivänä sanoin vanhemmilleni, että minun on saatava sähkökitara. Sitten tulin vuonna 1976 tänne Helsinkiin opiskelemaan, ja vuonna 1979 sitten opinnot oli vielä vähän kesken, mutta pääsin sitten tänne Finvoxiin niin kuin tuntitöihin, ja keväällä 80 äänitin Pelle Miljoonan albumin Moottoritie on kuuma, josta tuli valtava menestys, ja sen jälkeen se oli menoa, enkä ole päivääkään katunut. Tämähän on tämä Finvoxin soiva Sydän B-studio, ja tämän huoneen akustiikka kyllä kuuluu hyvin monelta levyltä, ja täällä niin kuin luonnostaan, kun mikrofonit pannaan oikeille paikoille, niin tulee niin kuin hyvin kaunista sointijälkeä. Ja täällä näkyy 3.1, jotka elävät nyt jo niin kuin toista elämäänsä täällä, ja erittäin tärkeässä asemassa tänne studioon päin. Ja kun minä tulin alalle, niin vaikka se oli hyvin pieni firma, niin kyllä niin kuin kaikki kenellekin tiesi. Ja meillä oli hyvin niin kuin tämmöisiä syvällisiä ja hedelmällisiä keskusteluja nimenomaan Ilpon ja sitten Arin kanssa. Ilpo ja Ari kyseli, että mitä me tarvitaan ja mitä me halutaan kaiuttimilta, ja mä olin taas hyvin niin kuin kiinnostunut kuulemaan siitä, että miten näitä asioita sitten saadaan aikaiseksi. Mä oon aina sanonut, että me ei täällä kuunnella kaiuttimia, vaan kuunnellaan musiikkia. Kaiuttimen taajuusvaste täytyy olla suora, ja se pitää saada integroitua tähän huoneeseen hyvin, että ne päätökset, mitä me täällä tehdään, on oikeita. Et voi vain keskittyä siihen taiteeseen sillä hetkellä, kun tarvii siihen keskittyä, ettei ole semmoisia huolia siitä, että mitä tämä niin kuin lainausmerkeissä oikeasti on. Ihan jo silloin alkuajalta taisi olla Raudi Päden Somerjoki, Ikkunaprinsessa, niin se aloitti niin kuin semmoisen uuden, sen biisi oli tehty, niin tajus, että tässä on nyt tämmöinen sauma niin kuin ihan uudelle musiikkityylille ja tämmöiselle konseptille, ja sehän jatkui sitten Raulin kanssa 3 levyä, sitten tuli Topi Sorsakoski, ja kun joskus tulee just semmoinen olo, että tässä nyt on nyt jonkinnäköinen aarre käsissämme. Muistan sen hetken, kun soitettiin tuohon J. Karjalaisen Ville ja Lupineen biisiin tämä kitaraosuus, Mikko Lankisen kitara, ja se hetki on jäänyt kyllä elävästi mieleen, että ne 3.1 siinä miksauspöydän päällä, ja siitä näkyy ikkunan läpi sinne B-studioon, ja kertaotolla tulee semmoinen legendaarinen raita, jonka kaikki suomalaiset tietää. Sehän vielä se Ville ja Lupinen ja albumi sehän on tehty analoginauhurilla, eli silloin ei ollut vielä digitaali-äänityssysteemeitä, että se äänitettiin nauhalle. Itse aloitin jo 4-kanava analogi
surroundia 80-luvulla, sitten 90-luvulla tuli Dolby Digital 51 ja sitten on siirrytty 71 ja nyt on tullut tämä Dolby Atmos, jota me niin kuin leffassa käytetään niin kuin ihan koko ajan. Leffa- ja TV-sarjat tehdään kaikki Dolby Atmokseen. Nyt on tehty jo pari vuotta ja nyt se on tulossa vahvasti myös tähän musiikkiin. Paraikaa kuunnellaan Nightwish-yhtyeen tulevaa albumia ja sen Atmos-versiota ja näähän on todella hienoja sävellyksiä ja sovituksia, että näitä on ilo kuunnella. Projekteissa, joita ei ole alun perin ajateltu niin kuin monikanavaisiksi, niin olen tehnyt semmoista tämän ajan äänen näistä kaiuttimista tänne huoneeseen ja äänitän tämän huoneen useasta eri kohdasta ja esimerkiksi stereomateriaaliin mä pystyn saamaan tämän akustiikan sinne mukaan. Ja se toimii tosi hyvin. Tämä formaatti on niin kuin tietyllä tavalla hieno, että sitä ei saa niin kuin ylikäyttää, vaan että pidetään se niin kuin siten, että tämä formaatti palvelee sitä musiikkia, että kun se tehdään hyvin, niin sillä pystytään niin kuin tätä musiikin niin kuin tunneilmaisua lisäämään niin kuin ihan selkeästi. Kun tulee hyvä kohta, niin kyllä karvat nousee pystyyn paljon herkemmin kuin stereossa.